Valmiita ollaan alkamaan. Siellä ensimmäinen varsa, joka on katalogissa numerolla 2. Se on Shantana HN. Se on syntynyt 7.4. FVB. Kasvattaja on Hanna Nikander Lohjalta ja sen omistaa Iida-Lotta Nousiainen Hämeenlinnasta. Isä on Klarimo, emänisä Ferdi. Ja heti tuomaristo kiinnittää huomiota vahvaan takaosaan. Ja samalla varsa tulee myös tänne tervehtimään tuomareita asian kuuluvasti. Kuuluu hyviin käytöstapoihin. Maybe you have some carrots for him. Or for her, I mean. Ja sitten päästään, are you ready for the movements? Sitten käyntiä ja ravia. Katsotaan sitten, miten Shantanalla sujuu nämä askellait. Ja meillä myöskin sitten pitkäjalkaisia reippaita juoksijoita tänne päivälle tekevät päivän kovimmat työt. Ja tässä jo rakenteessa todettiin, että on kiva tyyppi, kaunis pää, kaunis silmä ja hyvät jalat. Ja laukkaa täältä meidän Holdenburger-tuomari. Miellyttää hänen silmäänsä. Muutoin kuitenkin tuomaristo selkeästi pitää tästä varsasta tyyppiä ja rakennettaan täällä kaikkien papereissa mainittu, että hyvää ratsuhevostyyppiä ja hyvä käynti. Ja Shantanalla on selkeästi silmää estetiikalle, siellä arvostelee meidän floristien työtä matkalla menestykseen. Näin siis Shantana HN Klarimo Verdi-yhdistelmästä. Hanna Nikander Lohjalta on kasvattaja, Iida-Lotta Nousiainen Hämeenlinnasta.